Oikein hyvää iltapäivää ja tervetuloa Mikkelin kaupunginorkesterin konserttiin, hyvä yleisö, tänne Kangasniemi-saliin. Ja tervetuloa myös teille, jotka katsotte tätä lähetystä missä tahansa internetin ääressä, ympäri maailmaa ja Suomea. Vuosi 2015 on monen säveltäjän juhlavuosi. Konsertti alkoi tämän vuoden suurimman sankarin, oman kansallissäveltäjämme Jean Sibeliuksen teoksella Andante Festivo. Sibeliuksen syntymästä tulee siis tämän vuoden joulukuussa kuluneeksi 150 vuotta. Joulukuussa 1922 Sibeliuksen ystävä, Säynätsalon tehtaiden johtaja Walter Parviainen pyysi hyvin lyhyellä varoitusajalla Sibeliukselta teosta tehtaiden 25-vuotisjuhlaan, ja näin syntyi Andante Festivo, joka on alun perin sävelletty Jousi Kvartetille. Paljon myöhemmin Sibelius muokkasi tästä alkuperäisestä teoksesta version Jousi-orkesterille aivan erityistä tarkoitusta varten, nimittäin radioitavaksi tervehdykseksi New Yorkin maailmannäyttelyyn vuonna 1939. Tämä radiointi on merkittävä sen takia, että Sibelius toimi siinä itse kapellimestarina 73 vuoden ikäisenä, vaikka hän oli kapellimestaritehtävät jättänyt jo kauan aikaa sitten taakseen. Konserttimme toinen juhlavuotta viettävä säveltäjä on venäläinen Piotr Tchaikovski. Ja hänen syntymästään tulee kuluneeksi tänä vuonna 175 vuotta. Tämä myöhäisromanttista tyyliä edustava säveltäjä tunnetaan muun muassa viulu- ja pianokonsertostaan, baleteistaan, kuten Joutsenlampi, sinfonioistaan ja oopperoistaan. Eräs suurta yleisön suosiota nauttiva teos on myös hänen serenaadinsa Jousi-orkesterille. Ja tästä teoksesta yksittäisenä kappaleinakin soitetaan usein osaa valssi, niin myös tässä konsertissa.
Mikkelin kaupunginorkesteri on yksi Suomen vanhimpia orkestereita. Vuonna 1903, kun Mikkeli oli vain muutaman tuhannen asukkaan kaupunki, kaupungissa oli kuitenkin sopivia musiikkimielisiä ihmisiä, ja he päättivät perustaa Fredrik Paasiuksen syntymäpäivänä 19.3.1903 Mikkelin musiikin ystäväin yhdistyksen ja aloittaa orkesteritoiminnan. Siitä alkaen orkesteritoiminta on jatkunut Mikkelissä keskeytyksettä pitkään yhdistyksen ylläpitämänä ja sitten vuodesta 1990 kokonaan Mikkelin kaupungin huomassa. Kotikenttämme on upea konsertti- ja kongressitalo Mikaeli ja sen akustiikasta on kuuluisa Martti Talvela-sali. Kolmas tämän konsertin juhlivien säveltäjien kavalkaadin jäsen on Aulis Sallinen. Hän täyttää huhtikuussa 80 vuotta. Onnittelut hänelle jo näin etukäteen. Aulis Sallinen on eräs kansainvälisesti tunnetuimpia säveltäjiämme. Erityisesti oopperan alueella hän on ollut uran uurtaja, niin Suomessa kuin maailmalla. Hänen oopperansa Punainen viiva on esitetty Metropolitanin oopperassa New Yorkissa, ja Kullervo puolestaan sai ensiesityksensä Los Angelesissa. Hänen tuotannostaan löytyy myös niin sinfonioita kuin kamarimusiikkiakin. Seuraava teos on säveltäjän itsensä jousiorkesterille sovittama teos kolmannesta jousikvartetostaan nimeltään Aspekteja Peltoniemen Hintriikin surumarssista. Tämä teos pohjautuu vanhaan Pelimanni-sävelmään, joka kertoo kaustislaisesta Pelimannista nimeltä Hintriikki Peltoniemi. Ja Hintriikki on mieshenkilö, ei siis Hintriikka. Nimittäin tämä yksi ja sama sävelmä tunnetaan parhaiten kenties Reino Helismaan sanoittamana versiona, jossa pääosassa ei enää olekaan tuo Pelimanni Hintriikki, vaan jossa kerrotaan varsin synkkä tarina Peltoniemen Hintriikasta. No, niin tai näin. Tässä Sallisen teoksessa tämä alkuperäinen sävelmä esiintyy monin tavoin käsiteltynä ja muunneltuna, mutta on siellä läsnä kuitenkin koko ajan. Thank you.
Seuraavaksi siirrytään suomalaisten kansansävelmien pariin. Tämän seuraavan 5 kansansävelmän sarjan on sovittanut 1900-luvun alkupuolella vaikuttanut säveltäjä, kapellimestari, musiikin opettaja Väinö Haapalainen. Ennen Helsinkiin muuttoaan hän toimi pitkään Viipurissa, joka olikin tuohon aikaan merkittävä ja kansainvälinen kulttuurikaupunki. Tämän teoksen partituurin lehdillä lukee, että sovitukset on tehty heinä-elokuussa 1929 Terijoella Suomenlahden rantamaisemissa, ja Terijokihan kuului tuolloin myös Suomen valtakunnan alueeseen. Laulut ovat En voi sua unhoittaa poies, Voi äiti parka ja raukka, Minun kultani kaunis on, Aamulla varhain kun aurinko nousi sekä Linjaali rattaat. Thank you.
Mikkelin kaupunginorkesterista löytyy monenlaista osaamista ja seuraavaksi marssitammekin lavalle oman solistin. Kakkosviulupultista laulusolistiksi nousee erityisesti teille kangasniemeläisille tuttu Tuukka Lehtonen. Konserttimme päätteeksi esitämme kaksi Rodolfo Falvon napolilaissävelmää Valaistu ikkuna ja Kertokaa se hänelle. Ja aivan lopuksi taivumme tangoon Unto Monosen Satumaan sävelin. Ja nämä kappaleet on sovittanut myös meille Tuukka Lehtonen. Tämä konsertti ja sen internetlähetys on osa opetus- ja kulttuuriministeriön rahoittamaa Mikkelin kaupunginorkesterin, Mikkelin ammattikorkeakoulun sekä Kangasniemen ja Mäntyharjun kuntien yhteistä Striimattu orkesteri kiertää -hanketta. Tämä on hankkeen viimeinen konsertti. Ja hankkeen aikana konsertteja on lähetetty niin Mikkelistä, Mäntyharjusta kuin täältä Kangasniemeltä. Ja konsertteja on katsottu internetin välityksellä laajasti sekä Suomessa että useissa maissa ulkomailla. Vaikka tämä hanke nyt päättyy, hyvin alkanut yhteistyö jatkuu. Ja jo tänä keväänä on luvassa e-concerthouse-portaalin kautta katsottavaksi lisää Mikkelin kaupunginorkesterin konserttilähetyksiä. Tervetuloa katsomaan. Mutta nyt musiikkia. Tuukka Lehtonen, tervetuloa. Thank you.
Thank you.
hyvä yleisö. Meillä oli suuri ilo olla täällä esiintymässä teille. Hyvää viikonloppua ja tervetuloa konsertteihimme niin internetissä kuin Mikaelissakin. Kiitos.